Me tarvitaan esimerkiksi uusiutuvia. Ne menee kaupaksi. Ei meiltä ydinvoimaloita osteta, meiltä ostetaan tuulivoimaloita. Ydinvoimassa on vielä sekin, että me ei voida tietää, että säilyykö se jäte siellä kalliossa. Kun meillä on vaihtoehtoisia teknologioita, joista ei ole mitään haittaa käytettävissä, niin miksi me sitten käytettäisiin niitä? Barack Obama sanoi aikanaan, että se, joka hallitsee uusiutuvia energiamuotoja, hallitsee tulevaisuuden taloutta. Mä olen oppinut tuntemaan Siru Kauppisen pitkän linjan vihreänä vaikuttajana. Hän on tehnyt paljon työtä ilmastonmuutosta vastaan, uusien vihreiden työpaikkojen synnyn puolesta, joukkoliikenteen puolesta, inhimillisen vanhustenhuollon puolesta. Tällaisia asiantuntevia ihmisiä tämä eduskunta tarvitsee.